Viime vuosi oli aika mielenkiintoinen. Aloitettiin 37 000 uuden asunnon rakentaminen. Suurin luku 25 vuoteen, siis neljännes vuosisataa. Ja suuri osa on uusia asunto-osakeyhtiöitä. Taitaa olla niin, että asunto-osakeyhtiöt ovat kasvava asumisen omistusmuoto Suomessa. Ja historia osoittaa kyllä sen, että aika joustava tämä järjestelmä on ollut, että se on sopeutunut kaikenlaisiin sotatilanteisiin, talouden erittäin isoihin häiriöihin ja näin poispäin. Että itse systeemistä se ei ole kyllä kiinni, että voidaanko menestyä. Mutta 88 000 yhtiötä meinaa kyllä hirveän määrä ihmisiä, joita tarvitaan pyörittämään niitä yhtiöitä. Sekä hallituksen jäseniä että asiakasrajapintaa osaavia isännöitsijöitä. Ja ottaen huomioon vielä, että valtaosa yhtiöistä on pieniä, joissa ei välttämättä ole kovin paljon näitä ostopalveluita vielä tähän mennessä. Ja sitten jos miettii ylipäänsä niin kun hallitustyöskentelyn vaateita, niin onhan se ihan selvää, että osaamishalua ja oppimishalua pitää hallitusväeltä löytyä. Ja hyvän pohjan kyllä antaa se, että valtaosa asunto-osakeyhtiöiden hallituksen jäsenistä on vahvasti niin kun koulutettuja. Että ei välttämättä siihen hallitustehtävään, mutta perussivistystaso, että isolla osalla yleinen tai ylempi korkeakoulututkinto, yliopistotutkinto, ammattikorkeakoulututkinto. Että periaatteessa hallituksen jäsenten pitäisi olla porukkaa, joka kyllä osaa ottaa sen asian haltuun ja paneutua niihin yhtiöasioihin. Meillä on tällä hetkellä vahvasti korjaustarve leimaa meidän rakennuskantaa ja on tietysti selvää, että iso korjaushanke haastaa etenkin yhtiöjohdon hallituksen ihan eri lailla. Asunto-osakeyhtiöhön saattaa muuttaa hyvin erilaisissa elämänvaiheissa olevia ihmeitä. Voisiko sanoa ikärakenne aivan nuoresta ihan vanhempiin ihmisiin asti, että joka omistaa osakkeita, jotka asuu niissä taloyhtiössä yhdessäkin, niin se porukka saattaa olla hyvin heterogeeninen. Ikäihmisen asumisen tarpeet on kovin erilaiset kuin lapsiperheen ja siinä on paljon yhteensovitettavia intressejä. Asenne pitää olla vahva ja jonkun täytyy ottaa luja ote näihin asioihin. On se sitten isännöitsijä tai vahva hallitus tai mielellään molemmat. Ehkä kuitenkin se juuri vaatii uutta tapaa ja erilaista tapaa saada ihmiset mukaan ja osakkeenomistajat mukaan. Kyllä siinä keskiössä on silloin avoimuus ja vuorovaikutus ja viestintä. Se on ehkä syntymässä tämä avoimuuden ja viestinnän tarve vahvasti nyt tässä meidän yhteiskunnassa kokonaisuutena. Ylipäänsä se yhteisöllisyys nousee. Se tietysti on tärkeää, että osakkeenomistajat voi olla taloudellisesti hyvin erilaisessa asemassa. Että miten sovitetaan yhteen ja yhtiön tarpeet ja sitten kaikki osakkeenomistajien omat tarpeet ja suunnitelmat, mihin he haluaisivat niitä omia rahojansa käyttää. Tämä ei ole olemassa erikseen taloyhtiön rahoja ja osakkeenomistajien rahoja viime kädessä oikeastaan kaikkien osakkeenomistajien rahoja edessä. Ja tästä tullaankin siihen, että yhtiöfokus pitäisi olla 10-20 vuotta eteenpäin, jolloin tulisi semmoinen jonkunlainen raami, miten tässä rahat sitten tullaan käyttämään ja mitä tullaan tällä yhtiössä tekemään. Ehdottomasti se suunnitelmallisuus ja kaukoputkihiekareiden sijasta käyttöön. Koskettaa sitä ylipäänsä talousaspektia, teknistä kuntoa, sen kehittämisestä puhumattakaan. Tämä ei ole pelkästään näiden haasteiden taklaamista tulevina vuosina. Että on monilla alueilla, monissa taloissa varmaan pystytään näkemään semmoisia uusia juttuja. Se voi olla energiatehokkuuden parantamista, lisä- ja täydennysrakentamistyyppistä touhua tai monia muita. Korjataan kimpassa naapuriyhtiön kanssa. Sekin voi olla uusi mahdollisuus. Rakennuskannan tietotekninen kehitys ja automaation lisääntyminen globaalina ilmiönä niin ottaa aikamoisia vauhdikkaita harppauksia eteenpäin ja se tuo paljon hyviä mahdollisuuksia, mutta myös tietysti sitten pitää muistaa se kolikon toinen puoli, eli se tietoturvakysymykset. Siinä on aika mielenkiintoinen paini ja mahdollisuuksien ja haasteiden kenttä tietysti taklattavana.